Eli mä oon Riku Valli, tehnyt tatuointeja 2008 vuodesta ja Timon kanssa ollaan tunnettu lukioajasta asti. Ja kysäsin Timolta, että haluaako se lähteä tämmöiseen pieneen projektiin mukaan, koska Timolla on niin hyviä tatska-ideoita ja mä oon toinen käsi jo toteutettu. Ja Timo vastasi myöntävästi ja nyt pistetään Timolle käteen David Lynch. Tällaisella realistic watercolor, mikä explosion meiningillä nyt onkaan. Että katsotaan mitä tulee. Me ollaan tekemässä mulle tosiaan käteen iso David Lynch-tatuointia, joka lähtee liikkeelle Lynchin kasvot ja sitten tämmönen pöllömotiivi. Ja sitten meillä löytyy vielä sieltä tätä Lynchin Twin Peaks-sarjasta tutun Black Lodgen lattiakuviointia ja sitten vähän punaista, mikä hakee sitä verhojen punaisuutta tohon noin. Ja meillä on se mun ajatukseni lähti ylipäätään tietysti siitä, että mä oon Lynch-fani koko ikäni ja se on ollut mulle sellainen topea mielään niin elokuvasaralla ja niin innostanut mut leffamaailmaan. Ja nyt kun mä ollaan tekemään mun seuraavaa pitkää leffaa, niin toistaiseksi isointa sellaista, niin jotenkin tuntui siltä, että olisi makeita saada vielä Lynch mukaan niin sanotusti sinne kuvauksiin. Ja sen takia lähdettiin sitten Rikun kanssa miettimään, että minkälaista tehdään. Tää kuva on oikeastaan yhteistyötä. Tässä on niin kuin, Riku tietysti tekee tämän itse työn. Tämä itse peruskonsepti tuli semmoiselta taiteilijalta kuin Black Raptor Art, mikä löytyy Instagramista samalla nimellä. Ja pyysin sitä tekemään, niin kuin, hahmottelemaan vähän tatskaa ja Riku otti siitä sitten kopin ja teki siitä lopun. Eli vähän semmoisella ajatuksella ja tässä lähdetään kohta naputtaa, että katsotaan miten käy. No niin, täällä saatiin väännettyä Rikon kanssa David Lynch-aiheinen tatska kuntoon. Aloitettiin 11 aikaa ja lopetellaan tässä 6 aikaan. Että kyllä sillä hyvä 7 tuntia tuli paukutettua, mutta aika nopeata työtä ja ihan älyttömän hyvää jälkeä. Todella hienosti toimii valo ja varjot tuossa kasvoissa ja tosi kiva kontrasti tuo vielä tää muuten tämmönen vähän sketsimäinen ympärystyö. Eli tosi hienoa. Eli kiitoksia Riku. Tulkaa kaikki Tatto Roomille tsekkailemaan Riku duune. Huhhuh. Siinä saatiin tatska täräytettyä kerralla valmiiksi. Aikamoinen homma oli, mutta Timo kesti hienosti onneksi loppuun asti. Ja kiitokset Markolle, eli Mediolle, joka on kuvannut tämän koko homman ja editoinut ja tehnyt kaikki muut tarvittavat toimenpiteet, joista meikäläinen ei ymmärrä. Tuon taivaallista ääninäinen Nennelle ja Tatto-roomin henkilökunnalle. Ja mä oon Riku Valli. Jos tykkäätte, niin tykätkää ja kommentoikaa, niin näitä on ehkä mahdollisesti tulossa lisää. Kiitoksia oikein paljon.